Morjes! Tänään puhutaan pettymyksistä. Ja meillä on tulossa vieraaksi entinen olympiapikaluistelija Mika Poutala. Ja Mika Poutalan storihan saa jokaisen todellisen penkkiurheilijan silmäkulmiin myötätunnon kyyneleet. Nimittäin siis 2010 Mika Poutala Vancouverin olympialaisissa hävisi olympiamitalin 0,03 sekunnilla, eli sekunnin kolmella äh, osalla. Ja siitä alkoi projekti, jonka, jonka aikana Mika näki valtavasti vaivaa, teki isoja uhrauksia, jotta hän voittaisi sen olympiamitalin. Ja 2018 Mikan viimeisessä olympialaisissa hän jäi neljänneksi taas 0,03 sekuntia siitä pronssimitalista eli se sama erotus, mikä viimeksi oli, ja valtava pettymys. Mutta hei, Mika on onneksi ammattilainen siinä, että miten ö, pettymyksiä käsitellään. Mika toimii nykyään ammattipuhujana ja mentorina muun muassa. Ja Mikan nettisivuilta www.mikapoutala.fi löytyy kaikki jutut, mitä Mika yrittäjänä tekee. Mutta hei, meillä on tänään isoja aiheita tulossa, joten päästetään Mika saman tien ääneen. Tervetuloa Mika arventupe haastatteluun ja oikein huippujuttu, että sä halusit antaa sun aikaa tähän näin. Kiitos. Joo, tosi makea tulla. Jes, kiva juttu. Tota, mulla on yleensä ollut tässä ehkä jotain tämmöisiä höpö, höpö mutta mä ajattelin, että mennään sun kanssa tänään niin ihan suoraan tota, niin koviin aiheisiin. Mulla on tuossa tässä kolme isoa aihekokonaisuutta, mistä voidaan tänään jutella. Ja tosiaankin ne pettymykset on meillä tänään se pääjuttu. että ekana voitaisiin keskustella vähän yleisesti, että, että mitä ne nyt oikeastaan on ja mistä ne tulee, miten niitä mitä niistä päästään yli. Sitten voitaisiin katsoa vähän sitä tuota, niin tuolta, niin parisuhdetematiikan kautta ja sitten kolmanneksi vielä niin hengellisestä näkökulmasta. Niin. Oletko se valmis? Yes, mennään Okei, okay, let's go. No niin, nyt seuraavaksi, hyvät naiset ja herrat, Mika Poutala kertoo, että mitä ne pettymykset oikein on ja miten niistä päästään yli? No, pettymyksethän on siitä mielenkiintoisia juttuja että mun käsityksen mukaan pettymykset on ainoastaan tavallaan niin kuin meidän pään sisällä olevia asioita. Eli käytännössä sitä, että me ollaan joskus aiemmin ajateltu, että joku tulevaisuuden tilanne menee tietyllä tavalla. Ja sitten jos se tulevaisuuden tilanne ei menekään tietyllä tavalla siinä hetkessä, niin silloin me petytään. Eli käytännössä se on ainoastaan meidän ajatus, mihin me petytään. Eli totta kai siis, äh, nyt puhutaan vähän niin kuin tavoitteista tai asioista, mitä, mitä me halutaan saavuttaa, jos ne ei saavuteta niin silloin me petytään. Eli, eli tämä, niinku ajatus tai oivallus auttaa ainakin itseä niinku ymmärtää sen, että, et, et ne ei olekaan niinku maailman isoimpia asioita, ne pettymykset, ja niistä kyllä pääsee yli kun tavallaan niinku ymmärtää just sen, että, et mitä ne oikeasti on. Totta kai on paljon isompia pettymyksiä, on, on pienempiä pettymyksiä. Mutta ylipäätään tärkein asia mun mielestä, pettymysten käsittelyssä on itse asiassa se, että, että sulla on vahva identiteetti. Ja se ei suoranaisesti liity mitenkään pettymyksen käsittelyyn, vaan se liittyy siihen, että niin kuin miten sä näet itse niiden pettymyksien hetkellä. Eli jos sulla on vahva pohja, sulla on sellainen identiteetti, mikä oikeasti nojaa johonkin ää, niin kuin vahvaan peruskallioon. Esimerkiksi mulla on mun usko on tosi vahva mun identiteetti ja perhe ää, ja, tämmöisiä asioita. Niin tavallaan silloin kun jossain niin työasioissa esimerkiksi tulee pettymyksiin, voi aina tavallaan niin turvautua siihen mikä kuitenkin kestää, ja se on mun mielestä se lähtökohta. Mutta sitten jos mietitään sitä pettymysten käsittelyä, niin mun mielestä ensimmäinen tilanne olisi vähän niin kuin miettiä se, että hei, että, että, että mitä mä tein väärin, tai, tai onko jotain, mitä mä voinut tehdä paremmin. Eli katsoa ihan rehellisesti sen, että, että mitä tässä on tapahtunut, olisin voinut toimia jollain toisella tavalla, jolloin me voidaan samalla oppia siitä. Ja sen jälkeen me voidaan tavallaan niin unohtaa se juttu ja mennä eteenpäin. Mutta nämä on oikeastaan sellaisia asioita, mitkä, mitkä mulla on niin kuin aina ihan ekan mielessä, kun mietitään sitä pettymysten käsittelyä. Joo. Ja mä muistan, että sä jossakin haastattelussa tai jossain, jossain, videolla oot sanonut, että tota, sä oot niinku miettinyt itse jostain tilanteesta, että, että jos sä et nyt onnistu, niin mikä on niinku pahinta, mitä voisi niinku tapahtua? Joo, se on vähän niinku, tavallaan sitten taas niinku ennen semmoisia tärkeitä isoja hetkiä. Eli esimerkiksi ennen mun viimeisiä olympialaisia, niin mä mietin silleen, että mikä on niinku pahinta, mitä voi tapahtua? Jos mä en nyt vaikka onnistu. Mä sanoin, että no pahin on se, että mä kaadun vaikka ja sitten jossain mediassa saatetaan kirjoittaa, että, että taas puhutaan epäonnistusta tai jotain muuta vastaavaa. Ja loppupeleissä mä rupesin miettimään hetkinen, että mulla on upea perhe, mulla on ää, hyvä asunto, mun elämä on oikeasti tosi hyvällä mallilla. Että onko se niin vaarallista, jos sitten tavallaan niin joku on eri mieltä tai joku kirjoittaa musta vaikka jotenkin negatiiviseen tai muuta vastaavaa. Mä yhtäkkiä tajusin, että, että vaikka mä epäonnistuisin niin huonosti kuin vaan mahdollista, niin mun elämä, mikä on ihan hyvällä mallilla, jatkuu ihan samanlaisena. Eli ei oikeasti pelissä ollutkaan sitten niin paljon kuin mitä se tuntuu, jos se koskaan niin käy läpi sitä asiaa. Tämä on ainakin mua auttanut tosi monesti niin ennen tämmöistä niin isoa, tärkeää hetkeä niin tavallaan niin jotenkin asennoitumaan siihen niin paljon realistisemmin ja silleen niin fiksummin. Joo. se siis ihan hyvä, hyvä tota vinkki mullekin, on kertoa salaisuuden. Mä oikeasti jännitän tosi paljon aina, kun mä teen näitä haastatteluja etukäteen. Jännitän tosi paljon, että kun se on live tilan se pitää niin vetää purkkiin. Ja tota, niin mä oon jotenkin tosi jännittynyt, vaikka sitten oikeasti jos alkaisi miettiä, että mikä on niinku pahin asia, mitä voi tapahtua, on se, että no ei oikeastaan mitään ihmeempää, että sitten joutuu ehkä tekemään uudestaan tai ei voi julkaista sitä tai jotain. Ei se, ei se niinku mullista mun elämää silleen kauhean isolla tavalla. Just näin. Joo. Alright, mutta hei, toi kuulostaa siltä, että sulla on niinku tosi selkeän mielessä niinku noin noin tavallaan niin kuin sun identiteetit ja kaikki tavallaan semmoinen, mihin se perustuu se, minkä takia se epäonnistuminen tai pettymys ei olekaan suurempaa kuin se sun No siis joo, mun on pitänyt tässä matkan varrella niin miettiä näitä asioita aika paljon, ja 2010 vuonna mulla oli tosi iso pettymys olympialaisissa, ja, ja silloin tavallaan se identiteetti ei ollut niin vahva, ja silloin mä rupesin niin kuin tavallaan, prosessoimaan ja käymään läpi näitä asioita, ja ymmärsin tavallaan, että mä olin ihan liikaa identifioinut itseni, ja tavallaan sen, sen mun arvon niin kuin ihmisenä, siihen, että miten, miten hyvä luistelija mä oon, miten hyvä urheilija on. Ja se ei ole koskaan turvallista tai fiksua niin tavallaan identifioida liikaa itsensä siihen. Totta kai se on osa meidän identiteettiä, mutta, mutta se ei koskaan saa lähteä siitä, että se mitä mä oon saavuttanut tai mitä mä teen työkseni tai mitä mä harrastan, että se olisi tavallaan se mun suurin identiteetti. Ehdottomasti, ehdottomasti. Ja siis mä oon ihan samaa mieltä tuossa, että usein monestikin me ihmiset niin liikaa sidotaan sitä meidän oma kuva tai sitä tavalla, että kuinka hyvänä ja tärkeänä ihmisenä me pidetään itseämme, niin tavallaan siihen meidän suoriutumiseen tai meidän onnistumiseen elämässä. Että se, se, on totta, että se identiteetti pitäisi pohjautua johonkin muuhun kuin semmoiseen omaan suoriutumiseen. Esimerkiksi Jumala, se on hyvä, hyvä peruskallio kyllä, mihin juurtuu identiteetin kanssa. No mutta hei, mulla on tässä tota, niin yleensä tulee aina yleisökysymyksiä ja mulla on tähän aiheeseen tullut tämmöinen yleisökysymys, jonka kautta nyt päästään sukeltaa tuohon toiseen teemaan, että kuinka soveltaa tätä aihetta, siis pettymysten käsittelyä, niin parisuhdeasioihin? Tämmöistä joku kysynyt. Joo. No, siis mun mielestä tämä tää, niinku sama, sama, ajatusmalli sopii niinku ihan kaikkiin niinku elämän ä, tilanteisiin, mutta jos puhutaan niinku parisuhteista, niin niin mun mielestä niin lähtökohtana pitäisi olla se, että on kaksi ihmistä, ketkä on sinut itsensä kanssa. Eli, eli tällä tavalla tarkoitan sitä, että, että kun mennään parisuhteeseen, niin me ei niin tavallaan lähdetä, lähdetä täyttämään jotain semmoista tyhjöitä, mitä meidän elämässä on sillä toisella ihmisellä. Että se tavallaan niin tekisi meidän elämästä jollain tavalla niin paremman, tai se tekee meidät onnelliseksi. Koska silloin me ollaan niin kun, tavallaan semmoisessa vähän niin kuin kallistuneessa tilassa, että me ei olla, olla semmoisessa tasapainoisessa tilassa. Ja tämä luo tosi paljon niin haasteita. Ja sitten toinen asia, mikä tuo meille haasteita niinku parisuhteissa ja, ja pettymyksiä on se, että et me kaikki koetaan esimerkiksi rakkauden osoituksia vähän eri tavalla. Gary Chapman on kirjoittanut sellaisen kirjan kuin, ää, oliko se viisi rakkauden kieltä, tai jotain tähän, tähän tyyliin, ja sanoi, että ihmisillä on viisi eri ää, tapaa osoittaa rakkautta. Siellä on esimerkiksi niin kosketus tai lahjat tai tai sanat tai teot ja, ja voi olla että niin kuin, äh, äh, esimerkiksi mun puolisoni se tykkää tavallaan niin kuin kosketuksesta. Että se on niin kuin että, että jos pidetään vaikka käsi kädessä tai tai mikä tahansa leffa niin mä tähän tuohon kainaloon niin hän tykkää siitä. Ja niin kuin sit se, se sama asia taas niin kuin, äh, ei, ei mulle välttämättä tuo, äh, että mä en koe sitä samalla tavalla niin kuin rakkauden osoitukseksi. Mutta jos mä tavallaan äh, esimerkiksi mulle jos mulle on tärkeää ne, ne niinku rakkauden teot esimerkiksi, niin jos tavallaan niinku, ää, mä yritän aina osoittaa sitä rakkautta mun vaimoon kohtaan niillä rakkauden teoilla, eli erilaisilla teoilla, mitä mä teen, mutta kun hän ei tavallaan niin koe sitä rakkautta, niin on samalla, samalla kielellä kuin minä. tämä on se ää, niinku iso ongelma, mikä meillä on, ja se, se on tavallaan niinku osittain myös kommunikointiongelma, jos meillä, meillä on keskusteltu tämän tyyppisistä asioista. Ja yleensäkin tavallaan niin kuin, äh, me keskustellaan ihan liian vähän niin kuin parisuhteessa siitä, että mitä se toinen ihminen oikeasti haluaa elämään. Siis ihan peruspieniä asioita, tyyliin äh, siivoamisesta lähtien tai, tai roskien viemisestä ta, tai siihen, että miten myöhään valvotaan tai tämmöisiä asioita. Niin tota, no, on hirveän tärkeää niin puhua, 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 että me opitaan tuntemaan sitä toista. Eikä vaan tavallaan, että pidetään aikaa, katsotaan telkkaria tälleen näin, vaan pitää oppia tuntea oikeasti. Ja siihen pitää käyttää niin ihan aktiivisesti aikaa ja energiaa, että se siihen niin tavallaan me opitaan tuntea paremmin se puoliso. Joo, toi on siis ihan... Siinä oli tosi monta hyvää pointtia. Mä yhdyn niin kuin jokaisen noista. Niin kuin esimerkiksi just toi puhuminen, ihan hirveän tärkeä juttu. on joutunut niin itse oppimaan elämässä ylipäätään niin puhumista, että voi oppia itse ja muuta. Ja toi kirja, minkä mainitsit, oon itse lukenut sen ja suosittelen kyllä jokaiselle To, tosi, tosi, hyvä kama. Ja siihen niin just parisuhteen sisällähän ne pettymykset varmaan yleensä just perustuu siihen, että meillä on jonkinlaisia odotuksia, mitä me ei sitten niin viestitä tavallaan sille toiselle ja sitten ei, ei niin kuin kohtaakaan ne, ne niin kuin odotukset ja sitten mitkä toteutuu just vaikka niiden rakkauden kieliä osalta tai sitten ihan vaan muissa, muissa peruspikkuasioissa, mistä ei ole puhuttu. Ää, Nämä on niitä pettymyksiä, jotka tulee niin kuin parisuhteen sisällä ja parisuhteen aikana, mutta sitten parisuhteethan tuottaa myöskin tosi isoja pettymyksiä silloin, kun ne parisuhteet päättyy. Sehän on niin kuin varmaan yksi isoimpia pettymyksiä, mitä niin kuin ihmiset kokee. Mm, kyllä. Ja siis Mun mielestä tuossa to, on niin yksi, yksi oikeasti hyvä asia, on aika. Eli, eli kun me annetaan aikaa tämmöisille isoille pettymyksille, niin se rupeaa jo tavallaan niin kuin parantaa niitä haavoja ilman sen kummempaa niin kuin työtä. Mutta että, että totta kai niin kun eron hetkellä niin olisi hirveän tärkeää, että, että molemmat tavallaan ymmärtää sen syyn, että, että tavallaan mikä se syy on, jolloin siitä ei tavallaan niin tule semmoista, että toinen rupeaa niin omassa päässä tavallaan käymään läpi, että olikohan se tämä, olikohan se tämä, mikäköhän minussa vikana tämä, tätä, kun tavallaan niin olisi hirveän helppo ja hyvä, että me oikeasti tavallaan niin avoimesti puhuttaisiin siitä toisen kanssa, että mikä se idea on. Ja sitten ainakin itse koen tavallaan sen, että, että okei, että, että, että kyllä mullekin on ollut niin kuin, ä, muutama lyhyt ehkä parisuhde ennen kuin mä menin sitten naimisiin, niin, tota, niin sit tavallaan siinä loppu, loppupeleissä sä niinku ymmärrät sen hyvin niinku taaksepäin katsottuna, ja sä mietit silleen, että no minkäköhän laista mulla olisi oikeasti ollut niinku perhe-elämä esimerkiksi ton tyypin kanssa, kenen kanssa mä seurustelin silloin hetken aikaa, tai ton tyypin kanssa. Ja silloin, silloin aika usein sulla tulee sellainen fiilis silleen, että no, kyllä mä oon ihan tyytyväinen tähän, miten tämä nyt meni tämä homma, että, että siinä hetkessä tavallaan ne tunteet ottaa niin vahvasti tavallaan valtaan. Mutta kaikessa niin kuin pettymysten hetkellä me olisi hirveän, hirveän, oleellista ja, ja, hyödyllistä katsoa vähän niin kuin semmoista toisesta niin kuin perspektiivistä itseämme. Että me pystyttäisiin niin kuin, äh, oman itsemme ulkopuolelta katsomaan meitä, itsemme. itseämme. Ja se, mitä esimerkiksi Esa Saarinen sanoo, niin olisi hirveän tärkeää, että me ajateltaisiin meidän omaa ajattelua ja, ja, ja tämä on semmoinen tavallaan niin kuin taito, mitä, mitä ei opeteta esimerkiksi nuorille yhtään, vaan et, et kun me, meillä on oikeasti mahdollisuus siihen, että kun me ajatellaan näitä asioita, niin me pystytään ajattelemaan sitä, mitä me ajatellaan ja miksi me ajatellaan sitä. Ja sitä kautta tavallaan oppii taas tuntemaan itseämme paremmin, että miksi meillä tulee tuommoisia ajatuksia tai, tai miksi mä toimin impulsiivisesti tällä tavalla, kun tämä asia tapahtuu. Ja kun sä rupeat tavallaan niin ajattelemaan näitä ajatuksia ja ajatuksia, niin silloin sulla on mahdollisuus vasta tavallaan myös ruveta muuttamaan sun käytöstapoja. Ja tämä on niin kuin yksi isommista asioista mun mielestä tavallaan siinä, että jos me halutaan elää semmoista elämää, mikä on meidän mielestä tavallaan niin paras mahdollista elämää ja meidän näköistä elämää, niin meidän on pakko tavallaan niin oppia muuttamaan niitä meidän omia tapoja ja rutiineita. Ja se ei oikeastaan onnistu muuten kuin sillä, että sä oikeasti ensinnäkin mietit, että että, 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 minkälainen ihminen sä oot nyt, missä sä oot nyt ja missä sä haluut olla, minkälainen ihminen sä haluut olla. Ja sitten sen jälkeen tavallaan ruvetaan katsoa, että mitkä on ne tavat ja, ja tavallaan niin kuin asenteet tai ajatusmallit, mitkä estää mua pääsemästä sinne, missä mä haluan oikeasti olla. Ja siitä lähtee se tavallaan niin työstä liikenteeseen. Vähän ehkä meni ohi nyt tämä vastaus, mutta <laughs> tuli puheenripuli. <laughs> Joo, mutta siis tuommoinen itse tutkiskelu, totta kai se on niin kuin tärkeä, mutta sehän on tosi vaikeaa ainakin. Musta tietysti tuntuu, että en mä tiedä, mistä mä lähtisin sitä työstämään. Joo, mulla on itsellä, itsellä monet kirjat auttanut sitä. Että siellä on ollut hyviä tavallaan kysymyksiä ja, ja, ja tehtäviä tämmöisiä, mutta kyllä se totta kai on tosi paljon helpompaa, jos sulla on niinku sparrauskumppani, ketä sitten on esimerkiksi jollain tavalla kouluttautunut tämän tyyppisiin asioihin. Se auttaa tosi paljon. Joo, kyllä ihan varmasti. Ja, ja niin kuin kirjatkin varmasti on tosi hyvä tämmöiselle antilukutoukalle, ei kovin hyvä lähestymistapa, mutta totani, ehkä sitä voisi siinäkin aiheessa itsensä kehittää, että, että, että saisi vähän luettua enemmän. Kyllä, ja siis mä olin, olin tuohon 27-vuotiaaksi asti, vai 28-vuotiaaksi asti, niin mä olin nimenomaan sellainen, että mä en lukenut koskaan kirjoja. Mä, mä olin siis kokeilemassa lukenut ehkä kymmenen kirjaa, ja yhtäkkiä tavallaan mulla syntyi semmoinen into, että hei, mä haluan oikeasti oppia lisää, mä haluan kehittää itseäni, ja siitä lähti semmoinen hirveä drive ja sen jälkeen siis mä olen ruvennut lukemaan ihan törkeästi kirjoja. Mä luen tyyliin joka vuosi niin vähintään 50 kirjaa, ja siitä on tullut mulle niin kuin ihan elämä niin yksi tärkeimmistä asioista tavallaan sen niin kuin henkilökohtaisen kasvun kannalta. Joo, toi on kyllä kova. Olisi kyllä, kyllä siistiä, koska siis siitä varmasti niin kuin pystyy omaksumaan. Joo, liuutaan takaisin tähän, tähän meidän aiheeseen. <laughs> niin tota, en tiedä, saiko ö, kysyjä vastausta kysymykseensä, mutta toivottavasti sai. En tiedä joka tapauksessa niin on, se, on se pettymys sit parisuhteen sisäinen tai parisuhteen päättyminen tai se, että alkaa aikaan löydystä sitä parisuhdetta, niin niin kuin sanoit, niin voidaan so soveltaa niin kaikkiin näkökulmiin just sitä identiteettiä, että millä, millä pohjalla se niin lepää, että tavallaan ei se meidänkään ihmisarvoja niin ihmisarvo ja niin meidän tärkeys loppupeleissä niin riipu siitä vaikka, että kuinka hyvin me pärjätään niin parisuhteessa tai niin löytyykö parisuhdetta tai muuta, muuta tämmöistä, niin varmaan sen kautta ehkä niin kuin kysyjäkin voi lähteä sitten hakemaan sitä vastausta. mitä sitten? Mennään tuohon meidän kolmanteen aihepiiriin. Mulla on tämmöinen kysymys tullut, että mitäs kun mä oon pettynyt Jumalaa? Se on varmaan ihan suht luonnollinen asia. Että, että meillä varmasti, äh, varmasti jokaiselta ainakin tosi monilla tulee, tulee semmoisia pettymyksen tunteita Jumalaa. Ja... Ja niin kuin tavallaan, mä olen aina lähtenyt siitä, että, että, mä haluan tosi sinisilmäisesti niin kuin tavallaan niin kuin pitää huolta mun uskosta ja, ja, mä luen raamattua, mä luen sitä raamattaa aika sinisilmäisesti. Ja, ja sillä kun jos tulee sellaisia hetkiä, että tuntuu, että ei tässä ole mitään järkeä tai, tai mä olen pettynyt, pettynyt Jumalaan, niin tavallaan se, että, että musta on tosi fiksu niin kuin palata sinne sana äärelle. Eli että, että rupeaa ottaa semmoista jatkuvaa niin raamatun lukemista ja vaikka se ei tunnu hyvältä, vaikka se tuntuu siltä ei ole mitään järkeä, niin tavallaan niin rupeaa vaan lukea tavallaan viettää sitä kautta aikaa, koska silloin jos olet pettynyt Jumalaan, niin sä et välttämättä halua niin hirveästi rukoilla tai viettää aikaa niin kuin rukouksessa, Mut se, se, niin, mutta se, raamatun lukeminen voisi olla hyvä, hyvä hetki siihen. Ja sitten sen tavallaan niin kuin ymmärtäminen, et esimerkiksi kun mä 2010 vuonna niin hävisin olympiamitalista 300 osaa. Mä olin aivan varma, että et, tämä on Jumalan tahto, että mä olen olympiavoittaja. Sitä kautta mä pääsen niin viemään sitä ilosanomaa eteenpäin ja, ja, se tulee olemaan niinku, Jumalan kunniaksi. Ja sitten kun se ei tapahtunutkaan ja mä epäonnistuin, ja mun tuli tosi iso pettymys, niin mä niin kyselin Jumalalle, että mikä tässä on niin idea, että mi, miksi? Et, et, et mä luulen, että tämä on niin sun tahto. Ja en voi sanoa, että mä olisin välttämättä niin ollut, ollut, pettynyt Jumalaa, vaan mä, mä, mä niin tavallaan juttelin Jumalalle että mä en ymmärrä, mä en ymmärrä, mikä tässä on ideana. Et eikö tässä ollut niin kannalta on paljon parempi ää, tämä tavallaan niin kuin mun menestyminen, jotta sitä kautta olisi, olisi sun kunnia voinut tulla niin esille ja julki. Mutta sitten kun tavallaan niin aikaa meni eteenpäin ja sitten kun mä lopetin urheilun, mä vasta jälkikäteen tavallaan pystyin katsoa taaksepäin ja mä näin sillä, että he, nyt mä ymmärrän, mikä tässä oli idea. Että et tästä syntyi tavallaan semmoinen tarina, semmoiset opetukset, mitä mä tämän kautta sain, mitä mä pystyn jakamaan oikeasti niin kuin tuhansille ihmisille, koska he tarvitsevat kuulla tämän asian. Et tavallaan kun aina siellä on niin joku selitys niille asioille, mutta sen monesti huomaa vasta vuosien päästä. Joten tavallaan niin semmoinen järkähtämätön luottamus Jumalaan, semmoisenakin hetkenä, kun tuntuu, että ei tässä ole mitään järkeä, niin jotenkin semmoinen lapsenomainen luottamus ja usko olisi niin mahtavaa, että sen, sen pystyy säilyttämään. Joo, totta kai. Totta kai se olisi mahtavaa. Ja helppo, helppo se on sanoa tälleen näin, että, että näinhän se on ja kun jälkikäteen katsoo, niin, niin tota, sitten pystyy näkemään. Mut, kyllä se on varmasti niin tosi vaikeaa siinä vaiheessa. Jokainen meistä on kokenut sitä, että te, kun rukoilee jotain ja sitten mitä ei tapahdukaan. Vaikka se on niin kun, tosi tärkeä juttu. Ja sitten niin kysyy Jumalta, että et, niin miksi annoit, miksi annoit mun äidin kuolla tai miksi annoit mun vanhempien erota tai miksi annoit jotain tämmöistä niin tosi pahaa tapahtunut, mitä on niin sit rukoillut, niin siinä tilanteessa niin kuin se voi olla tosi, tosi vaikeaa nähdä mitään, niin minkä niin hyvän kautta sitä tilannetta. Mm -hmm. Kyllä. Onko sinulla mitään, mitään sanoa siihen tilanteeseen? Ei oikeastaan. Muuta, muuta kuin, että, että ne on tunteita. Että se, että me ymmärretään se, että, että, että äh, olen minä ja on minun tunteet, ja ne ei ole sama asia. Tämä <tä on, on niin perusteellinen, perusteellinen asia, mikä jokaisen pitää ymmärtää, että minä ja mun tunteet ei ole niinku sama asia. Ja tunteita tulee ja tunteita menee, ja jos sä niiden mukaan elät, niin, niin sä et pysty elämään sellaista elämää, mitä sä haluat elää. Eli tavallaan niinku se, että et, et, ymmärrä se, että et välillä tunteet heittelee, miten heittelee, mutta se ei tarkoita sitä, että et se olisi yhtä kuin sun ja sun pitää käyttäytyä niiden mukaan. Mutta tämä on niin vaikea kysymys, en mä osaa osa vastata. Näinpä. Mutta myös itse asiassa mä lisäisin tuohon, että jokaisen olisi hyvä ymmärtää, että ne mun tunteet ei ole sama kuin Jumala. Tiedätkö, että, että niinku just silloin, kun meistä tuntuu tosi pahalta, niin me ei vaan niin ymmärretä. Me ei vaan ymmärretä sitä, että mitä siellä niin Jumalan päässä tapahtuu. Joo, just näin. Ja sitten myös se, että et, et, kun sä koitetaan tunteita, niin ne on täysin, niin kuin fine, mä en halua missään nimessä tavallaan vähätellä niitä tunteita, että ne on todellisia tunteita, no doubt about that, mutta se, että tavallaan on hyvä erottaa ne tunteet, tavallaan niin se sinä ja sitten sun toiminta, niin ne on täysin eri asia, sä voit itse päättää tavallaan, miten sä niiden vaikuttaa sun elämään. Hmm. Se on ihan totta. Mutta hei, tota, tänä vuonna, tai tänä niin kuin kuluneena vuonna, kun on tämä korona nyt tässä maailmassa, niin Moni on ehkä saattanut kokea kaikenlaisia erilaisia pettymyksiä ja, ja varmasti niin ihmisillä myös niin kuin hengellisesti niin kuin hankalaa aikaa, kun ei pääse kirkkoon ja, ja muuta tällaista. Niin tota, onko sinulla jotain neuvoa, että miten, miten pystyisi ruokkiin, kun sanoit sitä, että niin kuin voi esimerkiksi lukea sitä raamattua, vai, vaikka se ei aina tunnu niin semmoiselta, että ah, nyt onpa virvoittavaa lukea tätä raamattua. Mm. Mutta niin onko sinulla jotain neuvoa, että miten mitä me kaikki niin kuin pysyttäisiin tässä veneessä niin kuin kyydissä tämmöisenä aikana. No siis nythän on alkanut tulla tosi paljon siis esimerkiksi live-striimauksia eri seurakunnista, ja mun mielestä voisi olla ihan fiksu vähän kurkata vähän, mistä, mitä muutkin tekee. Ja, ja tota sen lisäksi YouTubesta löytyy nyt tosi paljon just esimerkiksi saarnoja, ja podcasteja on upeita, ja, ja mä oon kuluttaa tosi paljon enemmän nimenomaan esimerkiksi podcasteja, ja sieltä on löytynyt niin hyvin hengellisiäkin podcasteja, niin tota, nämä on mun mielestä sellaisia asioita, mitä, että se kuunteleminen on monesti helpompaa kuin se on itse lukeminen, niin tota, nämä ehkä ne, ne jutut. Jep, se on hyvä neuvo, ja totta kai sitten vaikka tuosta tosta niin Livestream-jutustakin siitä puuttuu se niin ihmisten kohtaaminen, mikä ainakin mulle henkilökohtaisesti tosi tärkeä siinä seurakunta-elämässä. niin se on totta, että nuo kaikki YouTube- podcast-jutut, niin ne on hyvää niin kuin ruokaa tähän hetkeen, niin kun me odotellaan sitä, että että päästään taas sinne kirkkoon näkemään toisiamme. Niin, just näin. Ja jos sulla ei ole tavallaan niinku täydellistä ja parasta vaihtoehtoa, niin ota se toisiksi paras. Äläkä niinku tavallaan valita sitä, että sulla ei ole sitä parasta. Tämä on mielestäni se idea, että nyt me etsitään sitä toisiksi parasta. Nyt me eletään tavallaan tämän kanssa. Ja toivottavasti mahdollisimman pian me saadaan taas sitä parasta, mit, mitä, on mahdollista. Mutta ihan turha jäädä niinku tavallaan niinku sitä ruikuttaa tai niinku itse itsesääliin siihen, että hei nyt mä en saa tätä, niin mun elämä on pilalla tai ei ole, ei oo hyvä juttu. Vaan nyt eletään näillä, mitä on. Ja aina löytyy ratkaisuja. Jes, nimenomaan. Se oli hei, hyvä tuommoinen loppukaneet ja oloinen, tota, niin, lause. Tota, ruvetaan ennen kuin sun kamerasta loppuu akku. Niin, tota, mä tuossa huomasin, että sä oot, tota, niin, kunnallisvaaliehdokkaana Espoossa kristillisdemokraattien listoilla onnea siihen, siihen totani, että tuu suuria, suuria pettymyksiä sieltä. Eli tota, niin, espoolaiset käykää ihmeessä äänestämässä ja ja tota niin, kaikki muut käykää www.mikapoutala.fi sieltä voitte tsekkailla, mihinkä kaikkeen Mika voi rekrytoida. Yes, siis Jos halu, sen verran vielä sanoa, että jos tosiaan haluaa heittää mulle lisää kysymyksiä, niin sosiaalisesta mediasta, mutta saa Instagramista, Facebookista, Twitter, LinkedIn, niin, kaikista saa kyllä kiinni ja, ja kyllä mä vastaan kysymyksiä, jos tavallaan niin joku asia jää vielä mietityttää. Jes, kyllä. Ja sosiaalisen median linkit löytyy tuosta kuvauksesta. Kiitos Mika tosi paljon, että tuota, pääsit kiitos. tähän. Oli mielenkiintoinen, vaikka olikin nopea tempoinen keskustelu. <coughs> Tämä meni hyvin. Yes, hyvä juttu. Ja kiitos sulle myöskin, kun katsoitte videon. Ja nähdään ensi viikolla taas seuraavan videon parissa. Morjes!